Pääs irti. Tuo nostamaan tuo pois tuo. Nosta pois tuo sieltä varovasti. Varovasti. Niin on. No niin, nyt kato. Noin. Ne oli hyvin kiinni. Mitä? Olen. Done. Mitä? Santo. Joo, onko se jarru kuin? Pitää vaan kireellä sen. Miten saat nostaa nyt meidän polville? Joo, onhan siellä. Nyt menee rauhallisesti, hienosti. Pidä vaan se kireä. Siis niinku vapaa sille koko. Olisiko se vähän isompi nyt? Pitääkö auttaa? Mä saaks se? Nyt ota. Noi! Hyvä! Mitä hanskat pois käsistä? Ja kalan käsittelyhanskat. Hymyä. Santtu laittaa itse sitten. Siellä on kala. Nyt kyllä saa se nousemaan sitten. Siellä on niin pohjaa, se kala. Nyt heiluta.